mies, jonka asiat on perseelle, eikä väkivalta fantasiaatkaan lentele. Teeksä omat verseet ees, vai kirjoitat sun rapit chat GPT? Enkä kelleen tee mitään pahaa enellä kun sieltä pellos kaiku ellun kanat. Eikä kellen vaivaks oo, mut jos hakkaat taita sota se turvaa mun kainaloon. Elämä kun monopoli, heitä noppia oho, mä vein koko potin. Jätkille herra kromosomi, vaik tovisi, mä poltin kun molotovi. Potkin räppäreit ulos kun työnantaja, pidän huolen et Jeriko pysyy kartalla. Mut jos liikaa porkoin yrittää, lopputulos on et hengaat yksinään. Hyön läpi, ilman rystyy tykkistään. Tykkitään ilman pysyy, räppi on puhetta. Siihen ydin on kielet, hedelmät arpeista voi kypsyy. Amorit tällä äijälle. Ilman pysyy, räppi on puhetta. Sytti ostet rakkaudet lajiin, niin mihin vaan pystyt. Lyö läpi ilman rystyy tykistä. Tykitään ilman pysyy, oo tällekin. Siihen yhden oikealle, hedelmät tarpeesta on kypsy. Lyö läpi ilman rystyy tykitään. Tykitään ilman pysyy. Sytti ostet rakkaudet lajiin, niin mihin vaan pystyt. Lyö läpi. Kiitos! Antakaa iso Antenalle Tomsiolle tää seis kaikille! Itellenne whatever DJ Lamelle! Pitäkää hyvä päivä, vaan Jeriko! Kiitoksia! Nuorissa on tulevaisuus. Nuorissa on ajatus, että miten Elämä tulee voittaa, pyörivä tulee elämän aina sinne kotiin hoitaa, se on saata varmaan silleen. Ei tarvi olla ilkeä, voit olla selinpäinen, tarvii voida pissee eikä mitään muuta. Mä päästän vaan suusta sitä hyvää, joka on aina fressi sekä uutta. Sellaista tänne aina tarvitaan, täällä on räppäreitä, jengi voi alkaa jo tanssimaan. Joskus sitä miettii, miksi sitä unohtaa, mistä sitä pitikin. Mut se on tavallista, sen takia pitää mennä sit takas siihen hommaan nauttimaan. Ja nuorison määrää, ne ei kehrää eikä kerjää. Ne tekee mitä ne haluu ja sen takia meillä on loistava tulevaisuus. Tultiin kaikki hakee nautintoa, no niin rakas Jumala, anna mulle sitä aurinkoa. Ja sille olla taitaa, mä nautin eniten silloin kun aurinko mun kasvoille paistaa. Ja sellaista tulla tarvimaan edelleen, kun otetaan jotain tanssimatsia tai battle-matsia. Ei ehkä oteta, mut edelleen nää jannut vetää täällä jopa meikään kovempaa. Jos aina nyt silleen, kyllä sä tiedät, että tää läppät tulee aina silleen. Iskee korvaasi suoraan. Ja ihan sama DJ:llä menee, jotka tuottaa, se on tosi kova DJ.